Minun täytyy varoittaa sinua, Valtias, et saa mennä varjojen laaksoon. Kukaan ei sinne uskalla mennä, joten ei kukaan odota sinunkaan menevän sinne, tietenkään ilman sotajoukkoja. Se olisi hyvin kamalaa, jos sinulle tapahtuisi jotain. Silloinhan minusta tulisi kuningas. Olet varmasti kuullut varjojen laakson pedoista. Sieltä ei kukaan selviä hengissä, rohkeinkin kuningas laskee siellä alleen. Hmm. Niinkö? No, jos siellä on niitä sun kuvailemias hirviöitä, niin aion ilomielin mennä sinne ja näyttää niille kunnon löylytys. Vai etkö usko? Valtias, ette voi harkita. Ainoastaan Leonidas! Uskaltaa painia hirviöiden kanssa. Just. Sinä tapat kaikki, sinä tapat hirviön ja minä hoidan valtakuntaa sillä aikaa, eikö niin? Se olisi vain liian vaarallista päästä kuningas seikkailemaan kuoleman kieliin. Mitä ihmettä tämä on? Liian vaarallista vai? Vaara, jota etsit löydät tuolta. Mitä ihmettä? Leonidas, minulla on joukkoja tuolla odottamassa. Odottamassa minua vai? Minä olen Leonidas ja minä teen, mitä haluan. Olen yhden miehen armeija. Ja täten pysäyttämätön Jumalan ruoska. Yksikään sotajoukko ei estä minua menemästä varjojen. Vittu Laakso, etkö ymmärrät, mua ei pelota. Et lähde pois. Sinä jäät tänne ikuisiksi ajoiksi, Leonidas. Joo. Minä olen Piru Vie kuningas!